Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän Vilman sähköisen allekirjoituksen webinaariin. Meiltä täältä Vilman suunnalta on kaksi esiintyjää, eli mun nimeni on Raine Fareen. Mä toimin Vilman myynnissä asiakasvastaavana ja toisena puhujana täällä meillä on, ole hyvä Kent. Joo, Kent Sandvik täältä konsultointitiimistä kautta pääkäyttäjäpalvelusta. Ja sillain, että webinaarissa mikrofonit on teiltä osallistujilta mykistetty, niin kysymyksiä voi laittaa tähän webinaariin tuolta oikeasta ylänurkasta löytyy puhekupla, jossa on kysymysmerkki, niin sitä kautta laittaa kysymyksiä meille ja pyritään vastaamaan sitten niihin kysymyksiin, jotka tämän webinaarin aikana on tullut, niin webinaarin loppupuolella. Ja mikäli kaikkiin kysymyksiin ei pystytä vastaamaan, niin me palataan niihin webinaarin jälkeen. Tässä on hieman agendaa, mitä tänään käydään, eli käydään ensimmäisenä lävitse, että mikä Vilman sähköinen allekirjoitus oikeasti on, mitkä on niitä käyttökohteita, mihin on hyvä käyttää Vilman sähköistä allekirjoitusta, ja sitten Kent esittelee muutamat esimerkit, miten näitä asioita tuolla meidän Vilma-ympäristössä pystytään tekemään, ja sitten lopuksi käydään vähän tätä meidän Vilman sähköisen allekirjoituksen hinnoittelua ja miten tämän palvelun sitten saa käyttöön teille asiakkaille. Mutta lähdetään liikenteeseen siitä, että mikä Vilman sähköinen allekirjoitus on. Niin tämä on maksullinen palvelu, joka todellakin mahdollistaa laajan kirjon koulun hallinnollisten asiakirjojen, esimerkiksi hakemusten, päätösten, opiskelijakohtaisten muistioiden, pedagogisten asiakirjojen nopean ja turvallisen allekirjoittamisen digitaalisesti. Ja Vilman sähköinen allekirjoitus pohjautuu Visma Signiin, joka on Pohjoismaiden suosituin sähköinen allekirjoituspalvelu. Ja mikä tässä on hyvänä, eli tämä on nykyaikainen, tämä on digitaalinen ja moderni työtapa saada allekirjoitukset erinäköisiin päätöksiin, hakemuksiin. Ja tämä on myös nopea tapa, eli tutkitusti noin 90% asiakirjoista niin allekirjoitetaan vuorokauden sisällä siitä, kun henkilö on saanut ilmoituksen allekirjoitettavasta asiakirjasta. Ja miksi allekirjoittaa sähköisesti? Niin tietenkin yhtenä isona asiana on tänä päivänä vähentää sitä paperipostia, manuaalista työtä. Se, että tämä nopeuttaa asiakirjojen käsittelyaikoja ja sitä kautta asiat menee jouheammin eteenpäin, eli tällainen allekirjoitusten odottaminen niin huomattavasti vähenee, eli ei tarvitse odotella viikkokausia, että joku käy sitten fyysisesti allekirjoittamassa tai muulla tavoin kuittaamassa, että asia on ok. Se, että mitä sähköisellä allekirjoituksella myös se luotettavuus ja turvallisuus paranee, eli vahvan tunnistautumisen avulla todellakin niin allekirjoitukset on juridisesti sitovia. Ja siitä jää kummallekin tai kaikille asianomaisille, jonka on tämän allekirjoittanut, niin jää sitten digitaalinen jälki siihen asiakirjaan. Ja mikä hyvänä tässä on, niin ei tarvitse olla läsnä, eli mobiilin kautta, missä vaan pääsee mobiiliverkkoon, niin aina pystyy sitten
allekirjoittamaan näitä asiakirjoja. Ja todellakin kun tänä päivänä ihmiset liikkuu, niin voit olla missä päin maailmaa, niin pystyt sitten allekirjoittamaan, kun tieto tulee asiakirjasta, että hei, tähän tarvitaan allekirjoitusta, niin voit olla missä päin ja voit allekirjoittaa mihin aikaan vuorokaudesta. Mitä sitten Wilmassa voi allekirjoittaa sähköisesti? Niin hakemukset, päätökset, esimerkiksi huoltajan kuuleminen, päätös siirtymisestä erityiseen tukeen, erityistuen päättäminen, erityiset opetusjärjestelyt, pidennetty oppivelvollisuus ja niin edelleen. Näytöt, osaamisen tunnustaminen sekä tietenkin pedagogisia asiakirjoja ja opiskelijakohtaisia muistioita. Ja erinäköisiä justiin lukion ja perusopetuksen hallinnollisia asiakirjoja, mitä siellä teidän tänäkin päivänä haetaan niitä allekirjoituksia, niin nämä pystyy tehokkaasti siirtämään Wilman sähköisen allekirjoituksen piiriin. Tässä on listana vähän laitettu näitä, mitä äskenkin jo mainitsin, niin täältä löytyy esimerkiksi justiin lukio-opetuksessa niin ylioppilaskirjoitukseen ilmoittautumiset pystytään tehdä sähköisellä allekirjoituksella, ylioppilaskirjoitukseen korottajien ilmoitukset tai ilmoittautumiset pystytään tehdä. Ja mikä tänä päivänä tietenkin valitettavaa on, niin erityinen tuki on hyvin yleistä niin siihen liittyvät erinäköiset asiakirjojen liittyvät päätökset, niin pystytään tämän sähköisen allekirjoituksen avulla sitten allekirjoittamaan. Myös sitten, niin kuin kerroin, niin erinäköiset pedagogiset asiakirjat ja siihen liittyvät muistiot pystytään allekirjoittamaan täällä Wilman sähköisellä allekirjoituksella. Mutta mä annan Kentille puheenvuoron ja hän pystyy esittelemään muutamien esimerkkien avulla, miten te pystytte tehostamaan, nopeuttamaan juuri teidän siellä Wilma-ympäristössä tällä Wilman sähköisellä allekirjoituksella. Niin ole hyvä, Kent. Joo, kiitos. Ja tosiaan mä laitan tuon jaon päälle, niin hetkinen. Yes. Joo, eli pääkäyttäjäpalvelussa kun toimin, niin meillä on asiakkailla erinäisiä tarpeita, mitä sitten videoidaan yhdessä ja tehdään. Ja tämmöinen huoltajan kuuleminen on tullut vastaan ja sen nyt sitten ajattelin demota, mikuis sen mahdollisesti voisi tehdä. Varmasti erinäisiä tapauksia toteuttaa tämä Visma Signilla, niin tai sähköisellä allekirjoituksella on monella ja on monta ja tämä nyt on vain yksi tapa, miten tämä voisi tehdä. Ja tämä alkaisi sillä lailla, että tämä nyt meidän keissi on tällainen, että opiskelija siirtyy erityiseen tukeen ja sillä on tehty pedagoginen selvitys. Erityisopettaja luo tällaisen kuulemisen lomakkeen tai dokumentin Wilmassa ja lähettää sen sitten huoltajalle allekirjoitettavaksi. Kun huoltaja on allekirjoittanut tämän dokumentin, niin sitten me ollaan tässä päädytty, että koulun toimenjohtaja avaa Wilman ja hakee sitten tämän allekirjoitetun lomakkeen ja tekee sitten siitä päätöksen. Eli tekee esimerkiksi tässä tapauksessa päätöksen siirtämisestä opiskelijan erityiseen tukeen. Eli tekee
tämmöisen erityisen tuen päätöksen. Ja katsotaan, mitä siihen tarvitaan Wilman puolella ja Primuksen puolella. Ja ensinnäkin tietenkin pitää päättää, mihinkä se rekisteriin tehdään koko asia. Ja tässä tapauksessa nyt kun me lopputulos on se, että me halutaan se päätöskin tehdä, niin tässä meidän keississä päädyttiin hakemukset ja päätökset rekisteriin. Ja me tarvitaan sitten lomakkeeksi rekisterin tiedot lomake ja profiililomake, jolla sitten sitä tietoa voi lukea. Ja sitten tietenkin tuloste, jonka kautta sitten se Visma Sign lähetetään se sähköinen allekirjoituskutsu sitä kautta, niin se täytyy olla myös siinä. Ja käyttäjäryhmä nyt kun ollaan vasta ottamassa käyttöön ensimmäistä kertaa sähköistä allekirjoitusta, niin ei mitään erikoista. Me laitettiin käyttäjäryhmä sähköinen allekirjoitus. Ja sitten toki haluttiin vielä jatkaa sitä prosessia, niin semmoinen hakulomake, jolla koulutoimenjohtaja voi hakea ne dokumentit, hakemukset ja päätökset alta. Hakemukset ja päätökset, kun niitä on todella paljon tuolla koululla, hakemuksia ja päätöksiä, niin haluttiin semmoinen hakulomake, jolla pystyy sitten hakemaan nämä meidän allekirjoitetut dokumentit ja tehdä sitten niistä päätös. Tokikin yksi kerrallaan, mutta kuitenkin vähän nopeuttaa, kun pystyy hakemaan ne sieltä Wilmasta. Ja sitten tietenkin se päätöslomake, joka voi olla jo valmiina heillä, tai olikin valmiina, mutta sitä vähän räätälöitiin vielä. Koska näihin sähköisiä allekirjoituksia kun tekee, niin sieltä palautuu tietoa Primukseen, joka yleensä sitten halutaan myös lomakkeelle esille, niin sen takia niihin lomakkeisiin vielä pystyttiin tekemään pieniä muokkauksia, että saadaan se tieto, että se on sähköisesti allekirjoitettu myös mukaan. Yes. Ja tosiaan mä näytän nyt sitten meidän demo Wilmassa, kun tämä toimii. Mä en sitä Primuksessa näytä, kun nämä rakennetaan. Tämä on aika perusjuttua, jos on lomakkeita ja tulosteita rakennellut. Ja tosiaan mulla on nyt keissinä erityinen ERIA eli erityisopettajatesti tunnus. Kirjautuu Wilmaan ja hän menee tuonne, tietää sen opiskelijan, mistä on kyse, niin menee sinne opiskelijalistalle ja katsoo, että hän oli siellä, olikohan 1B-luokalla, menee 1B-luokan puolelle. Ja koululani Kalle oli tämä kaveri. Ja siellä on tämä tukivälilehdellä näkyy, hänellä on tehty erityinen pedagoginen arvio. Ja nyt sitten halutaan huoltaja pitäisi päästä, huoltaja on kuunneltu ja halutaan lähettää se vielä huoltajakuulemislomake huoltajalle allekirjoitettavaksi. Ja niin kuin mä sanoin, niin on toteutettu se hakemukset ja päätökset rekkariin ja luodaan se kuulemislomake tai kuulemisdokumentti tästä luo hakemuksia ja päätöksiä rastilla tai tuosta. Ja meidän tapauksessa täällä on puhuttu kahta kieltä, niin on haluttu rakentaa lomakkeet ja tulosteet toimimaan kahdella kielellä, niin sillä ei ole väliä, että onko mä ruotsinkielinen tai suomenkielinen, niin ne käännökset on tehty suoraan lomakkeelle. Täällä on tämmöinen kuuleminen lomake. Näkyy kahdella kielellä tehty tämä lomake. Ja tosiaan täällä nyt sitten tulee tuo opiskelija on kuultu siirtymistä erityiseen tukeen. Huoltaja ja erityisopettaja ja ketä siihen nyt tähän prosessiin kuuluu, niin on ollut mukana tässä. Laitetaan sinne rasti ja käytännössä tämä on tämmöinen vain hakuapukenttä, että me tiedetään, että tämä on nyt se dokumentti, johon kuuluu, että huoltaja on
Tämä on toteutettu tällä hapuakukentillä vain. Ja laitetaan sitten siihen päivämäärä ja oletuksena tämä päivä, kun tämä on tehty, kun huoltaja on kuultu. Ja tosiaan ennen kuin eri ja erityinen lähettää tämän erityisen tai tämän kuulemis- tai allekirjoituskutsun, niin on tehnyt myös semmoisen ehdon, että mä en pysty sitä allekirjoituskutsua lähettämään, jos ei tällä henkilöllä ole sähköpostia. Eli tuo sähköposti täytyy sillä tyypillä olla, varsinkin kun tehdään hakemukset ja päätökset rekisterin. Missä mä sain allekirjoituskutsu, niin se pitää olla. Tallennan tiedot, eli nyt tämä on ikään kuin valmis. Ja menen edelliselle sivulle ja täällä näkyy sitten tämä itse kuulemislomake. Ja päästään profiilimoodiin tähän samaan lomakkeeseen tai samaan asiakirjaan. Ja sitten välttämättä mä en tiedä huoltajan sähköpostia, niin on lomakkeelle rakentanut niin, että tämä näkyy sitten se huoltajan sähköpostiosoite. Jos niitä on pari huoltajaa, niin ne molemmat tulee tähän listattuna. Ja täältä pystyy lähettämään allekirjoituskutsun. Ja otetaan se allekirjoituskutsu, avataan se. Ja hakemukset ja päätökset rekisteriin on rakentanut tämmöisen tulosteen, joka tulostaa ne samat asiat kuin tässä dokumentissa. Että oppilasta on kuultu oppilaan erityistä tukea, tai ollaan keskusteltu siitä, että oppilas siirretään erityiseen tukeen ja päivämäärä ja niin edespäin. Ja tämän jälkeen kannattaa olla erityisopettajalla tai näillä, joka näitä allekirjoituskutsuja tekee, että joku systeemi, miten ne nimeää nämä allekirjoitukset tai nämä asiakirjat. Tähän voisi nyt olla vaikka, että kuuleminen, erityinen tuki ja sitten oppilaan nimi. Tämä oli koululainen Kalle. Tähän viiva tuon väliin. Ja sitten laitetaan henkilön sähköposti ja tähän nyt sitten vaan pastetaan. Otan ne huoltajien sähköpostin tuolta profiililomakkeelta, liitän tähän ja voin tehdä toisenkin, että tähän tulee sitten molempien huoltajien sähköpostit. Ja nyt kun mä lähetän sen, niin lähtisi molemmille. Ja sitten kun tämä lähettäjällä on se sähköpostiosoite, niin hänelle tulee myös viesti, kun nämä on allekirjoittanut molemmat tämän dokumentin. Jos me halutaan vain yhdelle huoltajalle, niin sitten vaan miinuksella tuo ja nyt lähetetään. Käytännössä tästä voisi lähettää vaikka kuinka isolle porukalle tahansa, mutta vasta sitten kun kaikki on allekirjoittanut, niin silloin se palautuu sieltä Visma-Signista, että se on allekirjoitettu tämä sähköinen tai tämä dokumentti. Ja nyt tuollaista jormadomain.fi ei löydy, niin mä laitan sinne oman tunnuksen, mä voin sen käydä sähköisesti allekirjoittamassa. Tämä ei ole nyt ihan oikea tämmöinen demoympäristö, mutta pystyn sen tässä demoympäristössäkin allekirjoittamaan. Ja lähetän nyt allekirjoitettavaksi. Tämä lähtee nyt ikään kuin huoltajalle tämä dokumentti. Ja mulle tulee viesti, että onnistui allekirjoitetun kutsun lähetys. Palaan takaisin. Ja mä oon laittanut tälle tälle lomakkeelle, profiililomakkeelle tämmöinen kohta, että se tulostaa sen allekirjoituksen tilan, että onko se allekirjoitettu vai ei.
Ja tila on se, että se dokumentti on nyt lähetetty sinne allekirjoitettavaksi. Ja mä käyn tässä toisella ruudulla sitten ikään kuin huoltajan ominaisuudessa avaamassa tuon, tekemässä sen allekirjoituksen, niin nähdään minkä näköinen se täällä on. Katsotaan. Huoltajalle tulee sitten viesti, että sinut on kutsuttu allekirjoittamaan sähköisesti. Ja lähettäjä on tämä organisaatio, kun tämän allekirjoituskutsun on lähettänyt. Eli esimerkkilän kunta kutsuu allekirjoittamaan asiakirjan kuuleminen erityinen tuki koululainen Kalle. Ja se tulee mukana tämmöinen salasana tai tämmöinen numerosarja, joka pitää sitten huoltaja. Voi sen täältä näyttää myös. Eli huoltaja joutuu sitten sen salasanan numeron tonne laittaan ja avaa asiakirjan. Ja täällä näkyy ihan se sama dokumentti Visma Signin puolella. Mä voin sen esikatsella tai ladata. Mutta sitten heti kun mä haluan allekirjoittaa sen, niin mun pitää tehdä se vahva tunnistautuminen. Ja nyt sitten huoltaja käy allekirjoittamassa. Katsotaan mitä tapahtuu. Ja tämä sähköinen allekirjoitus, niin sehän toteutetaan sen. Löytyy monta erilaista vaihtoehtoa, millä allekirjoittaa. Mä teen sen itse yleensä mobiilivarmenteella, mutta katsotaan. No niin. Ja tässä oli se, pysty tutustumaan asiakirjaan, tämä osio. Ja kun kävin allekirjoittamassa, klikkasin siirry tunnistautumaan nappulaa. Ja täällä sitten allekirjoitin asiakirjan huoltajana. Ja mulle tuli tämmöinen viesti, että tämä on nyt sitten asiakirja oppilas siirtyy erityisen tukeen allekirjoitettu. Ja voimassaolo, onko se noin, tuossa on tuommoinen hakemusten päätökset rekisterissä on vähän tuo pidempi tuo, muista onko tuo 3 kuukautta vai tässä on voimassa, mutta yes. Mutta tosiaan tässä näkyy sitten Vilmassa vielä, niin katsotaan. Se palautuu sitten jossain vaiheessa sieltä Visma Signin puolelta, että tulee, että se on vasta allekirjoitettu ja päivämäärä, kun se on allekirjoitettu. Menee yleensä muutama minuutti tai nyt se ei vielä ole sieltä palautunut, mutta ei se mitään. Mä en ehkä jaksa lähteä odottaa sitä, kuinka kauan se kestää. Joskus yleensä ei kestä kauaa, mutta nyt yes. Mutta tämän jälkeen niin kun mennään tänne edelliseen sivuun, niin täällä näkyy sitten, että ollaan tehty, ikään kuin mä sanoin siinä alussakin, että ollaan tehty se hakulomake, niin me ollaan rakennettu sitä sellainen, että näkyy koulu, opiskelijahakemus ja allekirjoitustieto, eli tämä näkyy täällä. Ja tämän kautta pystyy sitten vaikka koulutoimenjohtaja hakemaan kaikki kuulemisen lomakkeet tai kuulemisen asiakirjat. Ja sitten kun ne on allekirjoitettu, niin voi käydä tekemässä niistä päätöksen. Ja näytetäänpä sekin vielä. Koulutoimenjohtaja kirjautuu
tämän jälkeen Vilmaan. Ja ne voisi periaatteessa myös laittaa, että ne näkyy vain hänelle nämä. No, hän näkee nyt sitten, kun niitä voi rajata hakemuksia aika hyvin, että mitä hakemuksia hän näkee Vilmasta, että kun kirjautuu, näkyy kuinka monta on avointa. Klikataan sitä avointa ja siellä tosiaan näkyy nyt, että nyt esimerkkinä näkyy myös muita hakemuksia, niitä voi olla täällä vaikka kuinka paljon, niin täällä allekirjoitukset haulla pystyn hakemaan ne niin kuin vaikka kaikki nämä kuulemisen dokumentit ja sen jälkeen kun se on allekirjoitettu, niin hän voi ottaa sen itse hakemuksen käsittelyyn ja sitten myös tehdä se päätös siihen hakemukseen. Eli voi tehdä tästä suoraan sitten päätös opiskelija siirretään suoraan erityisen tukeen, eli erityisen tuen hallintopäätös. Valitaan se ja päättäjäksi koulutoimenjohtaja. Toki nämä kannattaa sitten rakentaa semmoinen mahdollisimman kevyt ja semmoinen, että se tulee valmiit niin kuin vaihtoehdot hänelle, ettei tarvitse hirveästi tähän fiksutella. Ja niin edespäin. Tuo nyt voi laittaa vaikka oletus, että se on vuoden, eli vaikka 365 tuosta päivästä eteenpäin. Otetaan nyt sitten vaikka noin. Mä nyt heitän randomilla tähän päivämääriä. Ja koska tämä on julkinen myös huoltajalle, niin laitetaan se siihen päivämäärä. Vaikka nyt tästä päivästä lähtien heti. Oikaisuvaatimusohje, me on laitettu semmoinen, ja sitten voi vielä jotain kirjoittaa, jos halutaan. Eli aika nopeasti pystyy sitten hän tekemään sen itse päätöksen. Jos oikein haluaisi, niin tähän voisi tehdä vielä uuden sähköisen allekirjoituksen, mutta se vaatisi sitten se, että hän kliksuttelee aina yhtä hakemusta, laittaa sen allekirjoituksen ja käy omasta sähköpostista tekemässä sen allekirjoituspyynnön. Se ei välttämättä ole vielä hirveän kätevä tehdä niin. Yes. Ja nyt sieltä tulee sitten tämä käsiteltyä se päätös tai se itse kuuleminen ja siitä tulee sitten myöhemmin päätös. Yes. Siinä demo tästä hakemuksesta tai tästä kuulemisesta. Ja siellähän kuulemisessa oli nämä kaikki muut vaihtoehdot myös, mitkä oli siellä listattu. Tuolla oli nyt vaan se erityinen tuki, rasti. Sitten toinen, mitä on tässä kanssa tehty, lainalaitteen kuittaus on ollut yksi toinen tämmöinen missä tätä Visma Signia voisi kokeilla käyttää ja tätäkin näytän myös tämän nopeasti, kuin tämä toimisi. Eli oppilas saa laitteen koulusta ja huoltaja allekirjoittaa sähköisesti lainaehdot. Ja tarvitaan seuraavat lomake, millä se itse lainalaite kirjataan, esimerkiksi mikä malli se on tai jotain muuta vastaavaa tunnistetta, mikä tämä on tämä laite. Ja sitten vaikka lainauspäivämäärä tai muu vastaava. Ja sitten tehdään, jos on joku profiililomake, millä oppilaiden tietoa näytetään, niin sinnekin voi laittaa, että jos on lainalaite näytös näkyvillä tai oppilaalla on lainalaite, niin se tulee myös joku rastikenttä, joka kertoo, että sillä on lainalaite tai jotain muuta tietoa, mitä siihen profiiliin halutaan näkyville. Ja sitten toki se tuloste opiskelijarekisterin
tulosta, eli tässä tapauksessa päädyttiin opiskelijarekisteriin. Ja sitten tietenkin se sama joku käyttäjäryhmä, jolla tämä asia hoidetaan. Esimerkiksi meillä nyt on tämä Vilma sähköinen allekirjoitus-niminen käyttäjäryhmä. Sen enempää tätä syvempää tätä en selittää, koska täältä löytyy hirveän hyvät ohjeet meidän Help-sivulta, miten tämä rakennetaan, ja sieltä löytyy aika hyvin nämä asetukset, mitä sieltä pitää olla. Eli täältä meidän help.inschool.fi, ja sieltä mä löysin itse hakemalla vaan sähköinen allekirjoitus. Sillä hakusanalla löytyi suoraan tuo ohje. Ja täällä on sitten nämä käyttöönoton ohjeet. Nämä lomakeasiat, niin nämä nyt on semmoisia, mitä vaan ei löydy suoranaisia ohjeita. Ne halutaan yleensä aika räätälöidä, miten kunta tai kaupunki haluaa toimia, että kannattaa sitten niille lomakkeisiin ja tulosteisiin. Tai yleensä kannattaa olla joku prosessi sen sähköisen allekirjoituksen välissä tai ympärillä, niin että siellä on myös lomakkeisiin on huomioitu tämä sähköinen allekirjoitus. Yes. Sitten mennään ihan siihen sähköiseen allekirjoitukseen, miten se näkyisi sitten tällä Vilmassa. Ja kun se on opiskelijarekisterin tuloste, niin mennään opiskelijarekisteriin, valitaan sieltä joku oppilas. Otetaan sieltä vaikka nyt luokaksi 1B taas, otetaan sieltä vaikka tuo Krisse. Ja tällä ei ole lainalaitetta, koska profiilisivuun mä en ole laittanut näkyville sitä, että hänellä olisi. Mulla on sellainen ehto tässä profiililomakkeella, että jos täällä on lainalaite, niin se näkyy sitten omana kohtanaan se. Katsotaan, miten se lainalaite sitten tälle henkilölle lähetetään, tai että se merkataan Vilmaan. Eli mennään tonne lomakkeet, ja meillä on taas tuo lainalaite 2 kielellä. Ja tulostetaan, että laitetaan rasti, että oppilaalle myönnetään lainalaite. Ja sitten laitetaan se joku, mikä sieltä nyt sitten, tai Chromebook voisi olla. Ja tämä on joku tämmöinen oma tunniste, minkälainen tunnistejärjestelmä teillä nyt onkin, niin se tänne voidaan laittaa. Että se tiedät, että mikä laite hänellä on. Ja oletuksena tämä päivä, kun tämä lomake avataan, niin siinä on valmiina päivämäärä. Tallennetaan tämä. Ja sitten mennään opiskelijan sivulle ikään kuin takaisinpäin. Ja täällä tulee heti tuo allekirjoitus, että näkyy, että siellä on nämä tiedot, mutta ei ole vielä mitään allekirjoitettu. Niin sitten tuolta allekirjoituskutsunappulasta taas lähetetään allekirjoitettavaksi tämä. Ja puhuttiin tuosta kutsupohjista, niin täällä on laittanut koulun tietoihin sen kutsupohja toiminnon päälle, ja muun muassa opiskelijarekisterillä oli semmoinen lomake, jossa nämä kutsupohjat on toiminnassa. Niin täällä voisi sitten valita sen tietyn kutsupohjan, ja sieltä sitten tulisi ne oikeat asetukset, mitä me halutaan tähän. Valitaan se tuloste, eli me ollaan tehty tämä tuloste myös, se tulee tuonne esille. Tuosta vielä
Ja sitten kirjataan joku asiakirjalajin nimi tai asiakirjan nimi ja varmaan taas se jollain lainalaite ja oppilaan nimi. Koululainen Krisse ja 7.6. päivämäärä kun on lainattu. Esimerkkinä tällainen. Ja täällä voisi sitten olla erilaisia allekirjoituskutsuja, mitä luodaan siellä Wifmasignin puolella. Eli tyyliin, jos tästä nyt valitaan joku, niin tää tulee tietyt asiakirja-asetukset. Esimerkiksi, että allekirjoitus on voimassa vaikka viikon. Toki täällä voi sitten määritellä itsekin sen, että kun se on nyt 7. päivä tänään, niin laitetaan, että se olisi voimassa viikon vielä. Ja tämä nyt on vaan, näitä voi tehdä, täällä on nyt tämän testi meillä, niin täällä löytyy kaikenlaisia, mitä on täällä testailtu. Mutta tosiaan tuon voisi valita se kunnan oma tämmöinen allekirjoituskutsu vaikka näille lainatietokoneille, sen niminen allekirjoituskutsu. Yes. Ja sitten me laitetaan se, allekirjoitetaan sähköposti, eli se olisi taas se huoltajan sähköposti, ja nyt se kannattaisi olla täällä esillä kanssa se huoltajan sähköposti, että mä saan sen copypastettaa, mutta mulla ei nyt ole tähän rakennettu sellaista. Taas tuo lainalaite ja 7.6.24. Sieltä otetaan joku, no mä en valita sen mitään. Apua, hävisikö se multa? Tehdään uudestaan. Ja päivämääräksi 14.6. ja sitten laitetaan, no mä nyt laitan itselleni tuon menemään se allekirjoituskutsu, niin samalla lailla toimii, että sinne voisi laittaa vaikka opettajankin allekirjoitus tähän toiselle riville ja hänkin käy allekirjoittamassa. Itse nyt toiminut vaan sillä, että ollaan laitettu sille yhdelle henkilölle aika usein tai henkilöille, huoltajille. Sitten mä lähetän sen allekirjoitettavaksi. Pakko näköjään joku täältä ottaa. Minä otan nyt tuon Elinan ja lähetän. Joo, noista kutsupojista vielä sen, että niissä on mahdollista ohjata tiettyyn kansioon. Voi laittaa muuttaa viimeisen voimassaolopäivän ja että allekirjoitus vaatii vahvan tunnistautumisen. Se on oletuksena päällä ja niin edespäin, että pitää vahvasti kirjautua sinne ennen kuin edes pystyy lukemaan ja tällaisia asetuksia, mitä löytyy. Tuo, mikä ensimmäiseksi demottiin, niin siinä ei sitä allekirjoituskutsua ole mahdollista ottaa tuonne hakemukset päätökset rekisteriin, niin sen takia sen ei ollut semmoista kutsua siinä. Yes. Ja nyt kun se kutsu on lähtenyt, niin täällä näkyy sitten tämä oppilaan profiilisivulla, että se kutsu on lähtenyt tai tuon niminen dokumentti on lähetetty ja status on lähetetty ja huoltaja allekirjoittaa se on, niin sitten se on allekirjoitettu. Yes. Ja nyt saa sitten
Raine jatkaa. Kiitoksia. Kiitos Kent. Käydään tähän lopuksi ennen kuin katsotaan noita kysymyksiä, mitä tämän webinaarin aikana on tullut. Siellä on tullut paljon kysymyksiä, kaikkiin välttämättä ei pystytä tällä hetkellä tämän aikarajan puitteissa vastaamaan, mutta katsotaan sieltä sellaisia asioita. Mutta ennen sitä niin käydään vähän lävitse tämän meidän Wilman sähköisen allekirjoituksen hinnoittelu ja miten se saadaan teille asiakkaille käyttöön. Miten pääsette tilaamaan tämän palvelun. Wilman sähköinen allekirjoituksen on hinnoiteltu paketteina ja paketit lähtee tuosta XS-tasosta aina XL-tasoon. Ja pienimmässä paketissa XS-tasolla niin hinta on vuodessa 2000 € ja se sisältää 2000 allekirjoitusta. Ja seuraavana koossa on S-koko, joka on 7600 € vuodessa sisältäen 8000 allekirjoitusta ja silloin yhden allekirjoituksen hinnaksi muodostuu 95 senttiä. MK:ssa 20 000 allekirjoitusta, yhden allekirjoituksen hinta on 85 senttiä ja niin edespäin. Eli tuossa näette ne kategoriat, miten me ollaan rakennettu tämä pakettihinnoittelu tähän sähköiseen allekirjoituksiin. Ja jokaisessa sitten, mikäli allekirjoitusmäärä menee ylitse sovitun määrän, niin yhden allekirjoituksen hinta on 1,5 €. Eli tämän tyyppinen hinnoittelu tässä meidän Wilman sähköisen allekirjoituksen palvelussa on olemassa. Ja miten tämän palvelun saa käyttöön, niin laittamalla yhteydenottopyynnön meidän Wilman myynnin sähköpostiin tai menemällä meidän Wilman kotisivuille. Sieltä löytyy lisäpalvelut, sitä kautta pääsee Wilman sähköiseen allekirjoitukseen osioon ja sieltä löytyy myös sähköinen tilauslomake, jonka täyttämällä ja allekirjoittamalla saa tämän palvelun käyttöön. Eli ollaan tehty tästä hyvin suoraviivainen prosessi ottaa tämä meidän sähköinen allekirjoitus teille asiakkaille käyttöön. Ei mitään muuta kuin vielä kerran kiitos teille osallistujille ja ollaan yhteyksissä. Hyvää kesää. Kiitos. Hyvää kesää.